terve. Tehdäänpäs nyt tämmönen tautiajan saunapläjäys. Minä olen ollut melkoisessa lentsussa tässä kohta 2 viikkoa. Huomisiltana tulloo tasan 2 viikkoa täytteen. Kotihommissa. Lentsun tähän. No joo, minä rupesin tässä aina kun jaksaa 10 minuuttia päivässä nikkaroijan, niin koitin kötöstellä saunaa vähän tuota viemäröintiä. Tuommoisia perinneosia sattui löytymään omasta takkoa osaajan. Ja sillä lailla. Laitetaan viemäröinti saunaan, niin pääsee vielä joku päivä ehkä lämmittelemään tuohon. Siihen tulisi pari tuommoista mutkoa ja poistoputki tuohon puskurin alle. Sen takia, että se ei se vesivalu minne sattuu, vaan sen voipi sitten ohjata hallitusti siitä minnekä haluaa, jos haluaa. Tai sitten se lirittää vaan tuosta putken päästä. Ja tämä lattiakaivohomma tai läpivienit tuli tehtyä 38 milli ruostumattomasta vanhasta maitoputkesta. Siinä oli pieniä haasteita sitten liitteessä tuohon 7-vitoseen viemäriputkeen. 7-vitosta oli sen takia käytössä, kun minulla niitä osia sattui olemaan noita kannakkeita jo ennestään laatikossani. Niitä käytetään niitä osia, mitä sattuu olemaan. Ja sillä hyvä. Tämän näköinen härpätin siihen tuli rakenneltua. Siinä on kuatto on reilusti sen takia, että jos se aato on kallellaan, niin se sitten aina valluu alamäkkeen päin kuitenkin. Tuonne pitäisi saada sovitettua nämä viemärit. Minulla oli semmoinen idea, että minäpä uretaani vaahtoo tuohon putken suulle ja siinä on karhennussi tehty tuo, että se tarttuu. Niin semmoiset mällit ja vuolen puukolla siihen sitten sopivan kokoiset reijät tuolle ruostumattomalle putkelle. Ja sitten vaan jurataan sen vetteen kiinni tuonne ylös. Ja tuoda duoda. Massiivinen veilihän siitä tuli. Tässä on nyt tämmösiä varoittavia esimerkkejä ensi alakkuet. Elikkä ei tehkö niin kuin minä tiedän. Tehkee paremmin. Joo. Tämä ei ollut hyvä idea tällä vaaholla täytti tätä putkea. Siinähän kävi sillä lailla, että se tuo vaahto turposi tuonne liian syvälle ja sitten ne on tahmassa nuo kiputkin seinämät, jos se olisi sorkkina jollain aaki tuosta tökätä. Niin purkkuuhan se meni. Piti putket puhistaa sitten. Tässä on toinen vaihtoehto tulossa sitten, että tuommoisesta uretanin levyystä tein tuommoiset tulupat ja samalla lailla niihin niin puukolla sopivan kokoinen reikä. Tämä oli jo pykälä tai parempi vaihtoehto. Mutta tämäkin meni niihin hylättyjen ideoihin. Nyt tässä on 3. yritys tällä putken liitoksella. Ja jos tämä ei onnistu, niin sitten pistetään ranaatti saunaan ja unohdetaan koko paska. Se vai onnistu. Onpa vähän ähdyn asento tämän kuvuomiselle. Okei, kun ne tuli 3-8 porattua nämä laipat ja putki oli 3-8, niin sitä tuli aika tiukat niistä. Että vaipähän se, jos se vuottaa sieltä, jos tämä jäätyy tukkoon, niin se sieltä reunoo pitkin valluu ja lipittää männen. Se nyt ei varmaan tiivisteitä ehkä kaipailisi siellä. Olisi ihan hyvästi välttänyt nämä typerät uretaanitötterettis siellä, mutta se rupesi minua tympäsemään tuommoinen ajatus, niin piti laittaa nuo tekemällä tehyt korkit sitten. Ei kun muokatut korkit. Huhhuh.
Tuohon pitäisi varmaan vielä toinen kannake panna, vaan ei nyt ole näitä rinksukoita enempää tähän hättään. Siellä on viemäri. Se on siinä nyt. Tuommoinen pakoputki. Huhhuhhuh. Vitsi, kun me en ole lentsua vain pitti. Ai. Sisätiloissakin on saatuna tänne jo lattia kötöstys umpeen, tosin nuo pitää höylätä nuo lattialaavat ja semmoinen rima panna molempiin reunoin, että se vähän korkeammalle tulloi. Oven kahva panna tuohon ja sitten pitäisi ehtiä tuossa paneelia lisää. Kyllä se on niin kallista tämän päivän hinnalla paneeli. No se pitää ehtiä jostain tunkiolta tähän. Ai niin, ikkunahommathan ne on edistyneet tässä. Tuohon ne tulloo. Perkele, kun se mennään tuo ovi kiinni. Pitääkö tänne panna valot päälle? No nyt pitäis paistaa. Niin. Tuohon runkotolpan väliin ja seuraavan runkotolpan väliin tulloo kaksi ikkunaa, mitkä on semmosia melko huluppeita. Vanhoja kunnon 3K-laseja. Nehän kävivettiin ne vanhat pakastimen ovet, mitä mulla on jemmattuna ja mitä oli eräjorma mökkiin niin hommattuna. Niin ne kävi just tähän 601 milliseen tolppoväliin. Kunhan kehykset tekee, niin siihen ei jää hyvin paljon löysiä. Ei tarvitse minkäänlaisia täytteitä, kun ne tulloo just siihen sopivasti. Tuolla kohtaa ei ole runkotoloppu, vaan siellä on lauta vain pitämässä noita vaneri reunoja kohdalla. Ei jako käänny siinä. Käkisalami Quattroni on tulossa lisää osaa settiä. Tähän pistetään... Otapas vähän sen. Ainakin kaksi päivitysjuttua tehdään ja sitten haittaa vanha sodassa ollut lataa tuolta metästä. Voisi käydä kahtomassa, kun se ei hyvin kaukana ole tuolla. Siinä on ITR-romuukolle lähdössä. Lavallinen roipetta. Tuolla on tuo vanha kunnon. Tuosta on ammuttuna Lahti panssarin torjuntakiväärillä räjäkä siihen ja täällä on sitten rimpsaatettu tuohon kansan jollain vehkeelle. Reikiäkin on ihan tullut perkele sinne. Katsotaanpas, onko siellä örkki sisällä palanneena. Ei ollut sentään, silloin se olisi pitänyt polttaa koko paska tänne. Tähän niin kotterro tarkoitus herätti henkiin. Jos tuo virtalukko kasata, kun se on entinen omistaja, jotta osia purkanna sieltä. Tähän on tarttimoottori ostettuna ja kututtu tori.5 ja hetkinen, sanonko mä tartti? Ja kun siis laturi. Ja tarttimoottori on kunnostettu vanhasta roippeesta, semmonen jumissa oleva. Oleva siihen. Mansemoottorilta on tilattuna hihna tuulettimelle ja laturille. Siitä pitäisi semmoinen maatalousajoneuvo suoha kötöstettyä tässä talven mittaan. Valtaisa romuläjä on tuolla. Ei ole kerinä romuukonkka kaapassa käyvä. Nyt sinne on pakko lähteä viemään kohta tuommoinen tyylikäs teräksinen lamppu ja muuta joutotavaraa. Kunhan lentsu hellittää. Huhhuhhuh.
Oi, oi, oi. Ammutetaanpas valot, kun äsken unohtuu. Minäpäs näytän vielä sitä ikkunahommoa vähän sen teille. Siinäpä se on vanha Vieremän S-Marketin pakastime ovi. Tuotu sulaamaan ja työstettäväksi. Minä muistelin, että nämä on liian isokokoisia tuohon saunahommeliin, mutta niinhän ne on, niin, mutta kun otetaan nuo alumiinikarmit tuosta reunasta, niin sen jälkeen se on just sopivan kokoinen. Tuossa on harjoituskappale, millä minä jo vähän reenasin tätä irrottelua. Näistä samoista ovista on tehty Eräjorman mökin ikkunat, vaan niissä on ne alumiinikarmit paikallaan. Kun minä yhtä rupesin silloin purkamaan, niin sehän hajota pärähti ja sitten minä totesin, että ne on mahdottomia irrotteita. Nyt oli pakko saada motivaatio kohdalle ja opetella, että miten se tuo lasi irrotetaan siitä liimasta. Tässähän pitää olla rukkaset käessä, kun näitä käsitellään, kun varsin sitten kun siitä on ne reunat irrotettu, kun ne nuo reunat on tuossa itse lasielementissä niin aika terävät ja siellä on kaiken näköistä lasin siprua sitten vielä sille tiiviste ja liimamössössä, mikä siinä reunassa kierrittää. Ekanahan siitä pitää tuosta alumiinireunuksesta ruuvata kaikki irti, mitä siitä saapi ruuvattua ja poistettua ylimääräisiä tuommoisia hepeneitä. Tämä itse kehys on alumiinia ja tässä takana on muovinen kansi ja sen kannen päällä on sitten tiiviste. Mikäpä se olisi sen parempi kuin vanha kunnon puukko, millä se kammettaan siitä irti. Siitä ne lähtee tuolla lailla kun vain riuskasti tempassoon. Tämä oli tämä alumiini takana oleva muovilista, niin tätä minä en silloin Eräjorma-mökkihommien aikana keksinä, että siellä on tämmönen, kun sitä ei tullut niin tarkkaan katsottua silloin. On tiellähän on tämmönen lista, mikä lähtee kanssa puukalla ja riuskalla repäisyllä poikkeen. Ne vain kaikki siitä revittään poikkeen, niin tullaan lisää purkukohteita näkyviin tuolta alta sitten. Tuon näköinen muoviprofiili siihen oli. Se oli ihan vain tuolla lailla loksaattamalla siinä urassaan. Teillä on nyt teillä itse alumiiniprofiilin sisällä kaiken näköistä törkyä ja mehän pitäisi siltä saada poikkiin. Oven kahvat on oivalliset alumiiniset kahvat siinä johon. Ja saranat ja muuta tuommoista teknologian ihmettä on tuolla sisällä. Saranathan oli lukittu tämmöisillä muovilepereillä ja saranatapit tuommoisilla pienemmillä sokilla. Vedetään vain sokka irti, niin boom, tsäkäläkkää. Sähköjohtoakin on yllättävän paljon survottuna pakastimen oveen. Siinä on jonkunlainen tuommoinen, en tiedä, onko se joku semmoinen bimetalli katkaisija tuolla lasien välissä, mihinkä mennyt nyt on johtoja. Tuommoinen ihme. Kiekura on tuolla. Se jääpi sinne sisälle ja se sopi siellä olla. Mua johon ruuvi on siellä. Kaikki roina vain poikki. Hyvää tullut. Tuossa oli tuossa toisessa saranasysteemissä tuommoinen, mikähän lie juttu se onkaan.
semmoset jouset, että se varmaan painaa sen oven kiinni sitten, jos se joku unohtaa auki. Tuolla on sitten se anturin johot vielä. No niin, nyt on kisko tyhjennettynä ja sen jälkeen se pitää nuo nurkat rälläkällä vetää sitä halaki, kun siellä on semmonen vahvikeraata tuolla, mikä on liimamössöllä pantu kiinni. Rälläkällähän se kun ajaa tuon lähestulukkoon poikki tuon alumiinin, niin tällä lailla aukiaa sitten. Tuossa näkyy tuo kirkas se tukiraata, millä on nuo alumiiniprofiilit sijoittu toisiinsa. Sen kun katkassoo, niin se on joutuisin konsti suohan irti nuo reunat sitten. Ja helpottaa sitä tuon alumiinin irti vääntämistä, kun se on nurkista katkaistunut. Pikkusen pitää suihkeöljyä vetästä tuonne lasin reunaan, että se puukko liikkuu lipakammin tuolla välissä. Tuossa on tarpeelliset työkalut, mitä tarvitaan. Puukiiloja ja Fortin puukko ja mattopuukko. Sen verran kun kikottaa tuolla peruspuukolla tuota reunaa, että saapi mattopuukon tuonne väliin, niin siitä se lähtee sitten aukiammaan. Melko tahmeita, jotta mitä eli putulimassoa tai liimoa tuo, millä tuo lasi on liimattu kiinni, niin sitä jos ei öljyä, niin se ei erkkikään jaksa vettä tuolla puukolla halaki sit. Ja pikkuhiljaa kun vuolloo puukolla ja 5 senttiä kun etenöö ja kiilloo sitten lisää alumiinia, niin se sopii tuo mattoveiten terää paremmin sille välissä juoksemaan. Siitä se pikkuhiljaa irtoo. Nämä oli aika evulliset 3K-elementit, kun ne oli menossa kaatopaikalle, mutta ne tulikin minun lattoon kassaan oottelemaan uusiokäyttöä. Kohta ne on saunan ikkunan. Tuon näköistä siprua on tuonne tarttuna tuonne tiivisten mössöön jo sille lasitehtaalle. Messivän tuntusta sormissa. Siinä on 84,4x56 kokoinen lasi. Siihen pitää sitten tehdä puutyökerhohommina sitten semmoiset reunat, että sen saapi sinne saunan runkotoloppien väliin sitten kiinnitettyä tiiviisti ja hyvästi. No se on jo toinen tarina sitten. Tässä ei joku vai reunan puhistus. Siinä se on sauna ikkuna.